Oi Jeesus rakas. Rakas Herra, me kiitämme mitä olet rakkaiden Matti veljen ja Sirpan kautta tähän mennessä ja puhunut ja tuosta Danskun laulamasta laulusta. Herra, me kiitämme, että tuon rakkaan Jan-Erik veljen olet niin kuin siellä autiomaan ilmestysmaja työmaalla. Sinä voitelit taidollisuuden hengellä ja voitelulla Besalelin ja Oholiabin ja me kiitämme tuosta rakkaasta veljestä, joka Herra sydämellään palvelee näissä sinun valtakuntasi asioissa. Kiitos siitäkin vielä kaikesta, mitä Iisak ja Masaveli myös tuolla salin puolella tekivät pitkän aikaa. Me kiitämme taivaallinen Isä sinua. Ja tiedämme, että itseäsi kieltää sinä tänäänkään et saata, vaan armossasi voitelet sanasi, kun me pyhän kirjasi avaamme ja puhumme sinulle, Isä, Jesuan Messian nimessä. Aamen. Aamen, aamen. Se Vilho Rantasen runo Yksin vaelsi ristimies ja Lasse Heimosen sävel. Me avaamme Raamatun jälleen kahdesta kohdasta, yksi Vanhan testamentin puolelta ja yksi Uuden testamentin puolelta. Psalmi 125. Ja voimiten on ihanaa, että Raamatun kääntäjät ovat ymmärtäneet laittaa tuonne alle Uuden testamentin viitteen, joka on minun toinen johdantosanani tänään. Eli Galattalaiskirje 6 jae 16. Psalmi 125 ja Galattalaiskirje 6 16. Ja nyt tällä kertaa jälleen Raamattu kansalle käännös ja jostakin kohdasta jotakin sanon vielä miksi. Matkalaulu, jotka Herraan turvaavat, ovat kuin Sionin vuori. Se ei horju, vaan pysyy ikuisesti. Vuoret ympäröivät Jerusalemia, ja Herra ympäröi kansansa nyt ja ikuisesti. Jumalattoman valtikka ei pysy vanhuskaitten arpaosan yllä, etteivät vanhuskaat ojentaisi käsiään vääryyteen. Herra tee hyvää hyville ja sydämeltään oikeamielisille. Mutta ne, jotka poikkeavat mutkaisille teilleen, Herra vieköön pois yhdessä väärintekijöiden kanssa. Rauha Israelille. Rauha ja laupeus kaikille, jotka elävät tämän säännön mukaan, samoin Jumalan Israelille. Minä kirjoitin ylös, miten kolme kolme kahdeksan käännös kääntää tuon psalmista 25, ja se on oikeastaan aika tärkeä. Kolme käännöksessä sanotaan, että Herra hukuttaa, mutta siellä alkukielessä ei ole lainkaan sanaa, jolla olisi merkitys hukuttaa. Minä kirjoitin ylös tarkasti, se on hebrean kielen verbi sup, S-U-P, näin meidän kireimmillä sanottuna, ja sen tarkat merkitykset ovat temmata tai viedä pois, päättyä, lakata, saada loppu. Ja Aapeli Saarisalo, Jumalan mies, on kääntänyt sen juuri niin kuin myöskin Raamattu kansalle käännöksessä, mutta minä luen sen täältä Aapelin käännöksestä myöskin, psalmista 25, nousujen virsi. Jotka Jahveen turvaavat ovat kuin Sionin vuori. Se ei horju, vaan pysyy iäti. Vuoret ympäröivät Jerusalemia, ja Jahve ympäröi kansansa nyt ja iäti. Sillä jumalattomuuden valtikka ei pysy vanhuskasten arpaosan päällä, jotteivät vanhuskaat ojentaisi käsiänsä vääryyteen. Tee hyvää, Jahve, hyville ja oikeamielisille,
mutta jotka poikkeavat mutkaisille teilleen, ne Jahve ajakoon pois yhdessä väärintekijän kanssa, rauha Israelille. Ei puhuta hukkumisesta ja hukuttamisesta mitään, vaan pois ajamisesta, pois käskemisestä. Tämä on jälleen, rohkenen sanoa, mitä profeetallisin psalmia elämme sellaista aikaa tällä hetkellä. Minulle tuli ei ennen viikko sitten ollutta kokousta, vaan ennen sitä edellistä kokousta. Yhtäkkiä henkeeni vain yksi ainoa sana, ja se sana oli nouse. Olen ymmärtänyt näiden monenlaisten koetusten keskellä sen monesta näkökulmasta viimeisen parin kolmen viikon aikana. Se on puhunut tosi paljon. Mutta aloin sitten tutkia sitä, kun se tuli niin selittämättömän voimakkaasti. Mietin vähän silloin jo, ei viikko sitten, vaan sitä edellisen kokouksen aikana, että Herra, haluatko, että jaamme siitä sinun sanasi tavalla tai toisella. Mutta niin kuin muistatte, se ei vielä tullut kummassakaan kahdessa edellisessä kokouksessa. Meidän Raamatussamme on yli 150 kertaa niin kuin yksilö ihmiselle sanottu sana nouse. Ja sitten muutamia kymmeniä kertoa myöskin monikossa nouskaa. Mutta todellakin yli 150 kertaa nouse. Ja niistä noin 36 kertaa on Uuden testamentin kirjoituksissa. Ja me tulemme katselemaan niistä jotakin. Ensimmäisen kerran, kun sana nouse on meidän Raamatussamme, se löytyy Abrahamin elämään liittyen, ensimmäinen Mooseksen kirja 13, jakeet 17 ja 18. Nouse ja lähde kulkemaan maata pitkin ja poikin, sillä minä annan sen sinulle. Niin Abraham siirtyi telttoineen paikasta toiseen. Tultua Mamren tammistoon, joka on Hebronissa, hän asettui sinne asumaan ja rakensi alttarin Herralle. Tämä on tullut tänään jo Mattiveljen suun kautta ja Sirpan suun kautta ja tuossa laulussa. Tämä kaikki on tullut. Minkälaista kansaa Herra haluaa meidän olevan niin kuin meidän uskon isämme Abraham. Hän on meille jokaiselle sanonut joskus, nouse ja sitten jätetään se, mikä elämä siihen mennessä on eletty, syntielämä ja missä kukin on pyörinyt. Ja tavalla tai toisella Jumala on lähtenyt meitä kuljettamaan eteenpäin. Ja tähän uskon isään liittyy aina tämä. Joka kerta, kun hän pysähtyy seuraavaan paikkaan, hän rakentaa alttarin Herralle ja keskustelee hänen kanssaan, joka hänet kerran Kaldean Uurista kutsui, lähtemään siihen maahan, jonka hän osoittaa. Ja niin se on, rakkaat ystävät, meidän jokaisen kohdalla. Jos ja kun me olemme saaneet syntyä uudesti ylhäältä, niin kyllä se on meihin Jumalan istuttamana laitettu, että aina kun on uusi elämäntilanne, uusi haaste, aina silloin meillä tulee alttari Herran edessä. Me viemme sen rukouksin ja kiittäen kaikkivaltialle Jumalalle. Miten tästä, Herra, mennään eteenpäin? Ja kiitos, Herra, siitä, miten on tultu tähän mennessä ja kuinka olet huolen pitänyt. Minä koin aivan hämmästyttävän eilen aamupäivällä yhden sellaisen osoituksen jälleen, mistä Herra sanoo, että huomaatko sinä, minä olen luvannut niin kuin viime kerralla kerroit siellä kokouksessa, miten minun vanha palvelijattareni profeetoi sinulle Joensuussa, että minä en hetkeksikään jätä sinua missään niissä koetuksissa, mitä tulee. Kun oikealle kyljelle nukahtaminen sen jälkeen, kun kiertäjäkalvosin pahasti repeytyi täältä oikeasta olkapäästä, viho viimeinen asento on ollut yrittää edes nukkua oikealla kyljellä. Se oli siihen saakka ollut ainoa asento, millä olin todellakin pystynyt nukkumaan, mitä nyt sitten nukuikin milloinkin. Eilen aamupäivällä, minä en tiedä mitä tapahtui, minä kävin ylhäällä jo, menin 8 takaisin ja aivan kuin jokin olisi kääntänyt minut oikealle kyljelle ja minkäänlaista kipua ei tuntunut. Ja minä heräsin 3 tunnin kuluttua siitä.
Halleluja. Ja sitten se oli jälleen juuri se hajonnut olkapää, mikä se on. Mutta hän, joka on luvannut pitää huolen, halusi muistuttaa, että maistan nyt pikkusen tästä ja uskon nyt jo, että minä olen luvannut pitää sinusta huolen. Näin se on. Ja viimeisen kerran, kun sana nouse on meidän raamatussamme, se on ilmestyskirjan luvussa 11 ja sieltä kaksi ensimmäistä jaetta. Minulle annettiin sauvan kaltainen ruokomitta ja sanottiin, nouse ja mittaa, nouse, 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 nouse ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siellä kumartain palvovat. Temppelin ulkopuolella oleva esipiha jätä kuitenkin pois. Älä mittaa sitä, sillä se on annettu pakanoille ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Olen joskus jo muistaakseni muutama vuosi sitten sanonut tuossa salin puolella kokouksessa, että kyllä se mitä kuuden päivän sodan jälkeen 67 tapahtui ja sitten vielä vahvistettiin Jom Kippur sodan jälkeen 73, kyllä sen täytyi tapahtua, että Itä-Jerusalemkin vapautettiin Jordanian vallan alta ja se tulee Jumalan kansalle niin kuin Jumala on sen tarkoittanut antaa. Kyllä tarvittiin. Sellaisenkin pakanoiden tallauksen piti päättyä ja loppua. Mutta hengellisesti puhuen, pakanoiden tallaus ei edelleenkään ole loppunut Jerusalemissa. Ja kun täällä sanotaan, että älä mittaa sitä, sillä se on annettu pakanoille ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Siinä on ihan eskatologinen lopun ja viimeisiä tapahtuma. Vaiheita ilmoittava ajanjakso. Mutta rakkaat ystävät, niin kauan kun kaiken maailman taivaan kuningattaralle pyhitettyjä kirkkoja on Jerusalemissa, se merkitsee pakanoitten tallausta Jumalan kaupungissa, jonka Jumalan pyhä vanhuskas käsi tulee ehdottomasti siirtämään sivuun ja syrjään, kun aika on. Mutta tämä ihana asia, minulle annettiin sauvan kaltainen ruokomitta, sanottiin nouse ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari ja ne, jotka siellä kumartaen palvovat. Sekin on tullut tässä jo jälleen tällä kertaa niin Matin kuin Sirpan kautta ja myöskin tuossa laulussa. Ja kaikki me tiedämme Herran omat, että Uuden liiton temppeli on jokainen yksilö uskova, johon Herra on henkensä kautta tullut asumaan. Ja Uuden liiton temppeli on se pyhien yhteys, jossa kokoonnutaan meidän lunastajamme ja vapahtajamme ja kuninkaamme nimessä. Ja sillä tavalla kaikkivaltias Jumala on mitannut sinua ja minua varten tämänkin tilanteen, antanut tämän paikan, jossa voidaan kiittää ja ylistää Herraa. Ja me rukoilemme, että tämä Jumalan toimittama mittaaminen saisi jatkua vielä niin kauan, ja se varmasti niin kauan myös jatkuu, kun Herra on hyväksi nähnyt. Ja itse olen syvästi kiitollinen siitä, että jos Herra suoja meillä aikaa täällä on, niin kun lonkan leikkaus on todellakin, niin kuin kerroin, kesäkuun 15. päivä, niin pääsemme yhdessä ja pääsen itsekin muiden kanssa täällä Herraa kiittämään. Ja laitoinkin teille joillekin ystäville viestiä jo, että olkoon kiputaso mikä tahansa tänään, niin minä en lähde puheeni jälkeen täältä pois, vaan haluan olla niin pitkään kuin kaikki muutkin täällä ovat. Niin me kiitämme, että Herra, joka on luvannut pitää huolen, myöskin pitää siitä huolen. Te huomasitte varmasti, ja toki se varmasti tiedättekin, että Aapeli Saarisalo sanoi tuota psalmien aloitussanaakin toisin kuin 3.3.3.8, ja myöskin tämä käännös sanoo, kun puhutaan matkalauluista. Kyllä se hyvä sana on, mutta alkukielen sana on sanatarkasti nousujen laulut. Psalmit 120-134 ovat nousujen lauluja. Ja
ajatellaan niin, että kenties ainakin kolmeen eri tilanteeseen sijoittuu ja liittyy. Kun kansa lähti Baabelin pakkosiirtolaisuudesta kohti isiensä maata, luvattua maata, he lauloivat matkalla siellä näitä ihania psalmia 120-134. Toinen. Raamatun päivinä yhä tänä päivänä tunnetaan, kun mennään Jerusalemiin, niin sanotaan, että mennään ylös Jerusalemiin. Ja kun lähdettiin temppelimatkalle kohti temppeliä, mentiin laulaen näitä nousujen lauluja, kun noustaan ja mennään ylös Jerusalemiin. Erikoisesti sinne juhlille mentäessä näitä psalmeja 120-134 laulettiin. Ja sitten edelleen ajatellaan näin, että ne 15 askelmaa ihan kirjaimessa siellä temppelialueella, jotka veivät sitten sinne esipihalle, niin siinä vielä Herraa kiittäen näitä nousujen lauluja laulettiin. Ja miten osuva onkaan, että viimeinen näistä nousujen lauluista 134 on tällainen. Matkalaulu, toisin sanoen nousujen laulu. Kiittäkää Herraa, kaikki te Herran palvelijat, jotka öisin seisotte Herran huoneessa. Kohottakaa kätenne pyhäkössä ja kiittäkää Herraa. Herra siunatkoon sinua Sionista, hän joka on tehnyt taivaan ja maan. On varmasti hyvä ihan tulevinakin aikoina, kun me teemme tätä matkaa täällä ja Herra sanoo meidän hengissämme jotakin, nouse, ja sitten tulee jokin haaste, jokin tehtävä, jokin elämänvaihe, joka meillä on edessä, niin varmasti teemme hyvin, jos käymme näitä nousujen lauluja. Vieläkin kerran sanon, psalmit 120-134 lävitse. Ja joka ainoasta löytyy jotakin mitä ihaninta, ajatellen meitä täällä tässä tänä päivänä. Minä sain Facebookiin, siitäkin kirjoitin tänne yhden ainoan lauseen. Tämän tästä tulee Marika ja mikä hänen miehensä nimi nyt on, Jan Blumerus muistaakseni, Vihdin Vapaakirkosta jokin kokous. Ja tänään heti alkurukouksessa tämän veljen, ennen kuin alkaa puhumaan, hänen alkurukouksessaan oli sellainen, joka kosketti jotenkin tosi syvälle. Veli rukoili nimittäin näin: kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin edes yhden ihmisen elämä muuttuu. Eikö ole kauniisti rukoiltu? Kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin edes yhden ihmisen elämä muuttuu. Ja sitten. Herra, missä järjestyksessä jälleen, miten me menemme sinun sanaasi? Auta nyt, kerro. Me alamme nyt nousemaan. Kun käsky on kuulunut, että nouse, niin nyt me alamme, me tottelemme ja alamme nousemaan. Yksi nousu heti sekin täällä näiden alkusanojen aikana, ja olen senkin sanonut tuossa salin puolella, mutta mitä tämä Suomemme maakin tarvitsee varmasti kipeämmin kuin mitään muuta. Kaiken viihdekristillisyyden ja joutavan päiväisen estraadi evankeliumin ajassa. Sitä, mitä englantilaisen Smith Wigglesworthin päivinä koettiin. Ja sitä ei ole Suomessa koettu vuosikymmeniin. Smith Wigglesworth istuu täpötäydessä junanvaunussa, ei sano sanaakaan, lukee Raamattua yksin, hiljaa, ei ääneen. Minä vielä toistan, ei sano sanaakaan. Mutta kun eletään Jumalan taivaasta annettua hengen vuodatuksen ja herätyksen aikaa, jolloin syntisiä Jumala herättää synnin unesta, yhtäkkiä Smith Wigglesworthin lukiessa hiljaa
Raamattua. Ihmiset alkavat toinen toisensa perästä pomppia seisomaan ja itkevät hillitöntä itkua ja alkavat tunnustaa ääneen syntejään toinen toistensa kuullen. Tätä tarvitaan Suomessakin tänä päivänä. Kaiken maailman löysät estraadimenot eivät auta, eivätkä hyödytä ketään. Mutta jospa Jumala armussaan antaisi vielä vaikka yhden kerran tänne meidän Suomeemme tällaisen ajan. Sitä me kaikki rukoilemme. Nyt käväistäänpä siinä oikein syvällä sydämen ajatuksella siinä psalmissa 125. Mitä siinä oikein sanotaan? Nousujen laulu, jotka Herraa turvaavat, ovat kuin Sionin vuori. Se ei horju, vaan pysyy pystyssä. Ja pysyy ikuisesti. Ja sitten Herra antaa ihan tällaisen fyysisen vertauskuvan. Vuoret ympäröivät Jerusalemia ja Herra ympäröi niin kuin vuoret ympäröivät Jerusalemia, niin Herra ympäröi omaa kansansa nyt ja ikuisesti. Ja sitten tämä hämmästyttävä, jonka nimen koko tälle sanalle sain. Jumalattomuudenko valtikka vai vanhuskasten arpaosa? Se tulee tuossa jakeessa 3. Ja kuinka se oikein tarkasti on täällä, sitä nyt, mitä Herra johtaa muutaman ajatuksen sanomaan. Jumalattoman valtikka ei pysy vanhuskaiden arpaosan yllä. Miksi Jumala on säätänyt näin? Jos se pysyisi, jos Jumala antaisi tämän maailman jumalattomien valtikan pysyä meidän yllämme, me emme selviäisi siitä. Tämä maailma kaikkine himoinen ja houkutuksineen, ja kun se maalaa kaikki oikein kaunein värein, kävisi niin kuin Jumala ei halua käyvän. Tämä valtikka, jumalattomuuden valtikka, ei voi olla Jumalan kansan yllä päällä, etteivät vanhuskaat ojentaisi käsiään vääryyteen. Siinä on jälleen koko langinen Aadamin suvusta sellainen läpivalaisu. Ja vaikka minä joka kerta tämän sanon, niin sanon kyllä jälleen tänäänkin vaikka useamman kerran, että yhtäkkiä kun Herra nosti aivan kuin silmiin, te Raamattua tuntevat, muistatte mitä valtikasta puhutaan siellä, vaikkapa Esterin kirjassa. Sen ajan kulttuurin ja tapojen mukaan ei ollut mitään asiaa mennä kuninkaan eteen, kuninkaan vastaanotolle, ellei kuningas ojentanut kultaista valtikkaa, jonka alla saa tulla sinne. Ja Ester tiesi, kun Herra pani hänen sydämelleen, että hänen oma kansansa, hänen rakas juutalainen kansansa, se on nyt massatuhon edessä, ellet sinä, Herra, ilmesty siihen. Ester tiesi, että jos ja kun minä menen kuninkaan eteen, joka ei ole ojentanut minun ylitseni kultaista valtikkaansa, niin minä pistän henkeni peliin. Ja niin hän sanoo myöskin Mordokaille. Hän sanoo sen, että kehoittaessaan paastoon kaikkia hänen kanssaan. Ja sitten hän sanoo niin järisyttävät sanat, jos tuhoudun, niin tuhoudun, mutta minä menen. Ja meidän Jumalamme tietää kyllä tavan tai toisen, jolla hän tulee pelastamaan meidän kansamme. Herra oli kulkenut edeltä ja Esterille on avattu reitti sinne. Mutta niin havainnollisti tämä, että sen valtikan alla ainoastaan voitiin mennä sinne. Ja nyt Jumala osoittaa täällä, että koko tämä Edenin lankeemuksen jälkeinen ihmiskunta, se elää, olkoon kuinka koulutettu, fiksu ja hienoja titteleitä, arvonimiä omaava, se elää jumalattomuuden valtikan alla. Ja koska tämä maailma elää jumalattomuuden valtikan alla, niin ellei Herra ilmesty, mitään hyvää ei ole EU:n eikä minkään näiden ohjelmien kautta tulossa. Jos Jumala, jos Herra ei huonetta rakenna, turhaan valvojat.
yrittävät mitään. Mutta herätä ja havahtua tähän, miksi tämä maailma on siinä tilassa, missä se on. Koska sen ylle on ojennettuna jumalattomuuden valtikka. Ja Herra sanoo, jos minun omieni yllä sallittaisiin olla tämän, niin tekin ojentaisitte kätenne vääryyteen. Ja sen tähden tarvitaan tätä ihmeellistä Jumalan varjelusta, että näin ei pääse tapahtumaan. Ja kun minä tätä mietin, niin voi minkä valtikan alle ollaan viemässä tätä ihmiskuntaa. Kun Rooman paavin johdolla, tämän kiirastulen kirkkoherran johdolla ja poliittisten johtajien, maailman mahtavien johdolla yhteistyössä, niin kuin monta kertaa olemme todenneet, vuoteen 30 mennessä, siis vain 7 vuotta tästä, on julistettu ohjelma, että koko maailmassa tulee olemaan sallittu yksi ainoa uskonto, yksi ainoa uusi maailman uskonto. Mutta huomaammeko, ystävät, se on antikristuksen henkivallan ojentama jumalattomuuden valtikka koko ihmiskunnan ylle sillä hetkellä. Ja sen alta Herra Jeesus evankeliumin voimalla verellä pesemänsä kansa vie pois, etteivät hänen lapsensa ojentaisi käsiään vääryyteen. On siinä meille matkalaulua, on siinä meille nousujen laulua. Halleluja. Herra, tee hyvää hyville ja sydämeltään oikeamielisille. Se on avainsana. Minä koen aivan suorastaan sielunhoidollisen salaisuuden vaativan, mitä hiukan raotan nyt. Kun minä menin ortopedin luota, orton hoitajien 2 naista huoneeseen, ja he kävivät lävitse kaikki seremoniat, mitä pitää, kai ne tietää hyvin, 5 vuorokautta ennen leikkausta tehdä, kuinka on toimittava, aivan kädestä pitäen. Minä näin jotakin, minkä suunnattoman työpaineen alla nuo elävät nuo hoitajat. Ja minä tunsin jonkin selittämättömän sydämen sympatian ja rohkaisun sanan sanoa heille ja heitä kohtaan. Ja se, että jaksavat sellaisella lämmöllä, sellaisella perinpohjaisuudella, myötä elämisellä palvella, niin minun täytyy sanoa, että minä painan pääni. Ja hyvin teemme, kun muistamme heitä rukouksin. Oi rakkaat ystävät, sydämeltään oikeamielisille Herra on sitoutunut tekemään hyvää. Mutta ne, jotka poikkeavat mutkaisille teilleen, siis sinne jumalattomuuden valtikan alle, jotka poikkeavat mutkaisille teilleen, Herra vieköön pois yhdessä väärintekijöiden kanssa. Rauha Israelille. Ja sitten hän tulee tuolla galattalaiskirjeessä tähän samaan ajatukseen, jos luemme myöskin jakeen 15 lopun ja jakeen 16. Mikä Jumalan edessä merkitsee? Se on se uusi luomus, kun me saimme syntyä uudesti ylhäältä ja Herra istutti meihin uuden luonnon. Meidän hengessämme otti asuinsijan, kun oli ensin verellään saanut meidät puhtaaksi pestä. Se uusi luomus, joka kaikkien uskonnollisten rituaalien mittaamattomasti ihanamalla puolella on, mikä tahansa uskonnollinen seremonia. Vaikka tässä mainitaan vain ympärileikkaus ja ympärileikkaamattomuus, niin se pätee kaikkeen uskonnollisen muotojumaliseen seremoniaan. Uusi luomus on jotakin aivan muuta kuin tämä tuomion alainen
katoavainen maailma. Rauha ja laupeus kaikille, jotka elävät tämän säännön mukaan, samoin Jumalan Israelille. Nyt minä tein en muistiinpanoja, mutta tuohon samaan, mistä minä kirjoitin, mistä luin teille pari katkelmaa, ensinnä tuon verbin viedä pois ja niin edelleen, ja sitten tuon veljen kauniin rukouksen, kiitos Jeesus siitä, että tänäänkin edes yhden ihmisen elämä muuttuu. Niin minä laitoin muutaman kohdan, joissa Herra on nähnyt hyväksi käyttää sanaa nouse. Ja se on niin kädestä pitää meille jokaiselle tänä päivänä. Ja nyt minä tein, en mä oikeastaan ole muistiinpanoja, mutta jotenkin niin Herra hengessä liikkui tämän sanan kautta, että siinä aivan ääneen ajatellessani minä myöskin kirjoitin tähän muutaman Raamatun kohdan. Matteus 9, jakeet 5 ja 6, ensimmäinen. Kumpi on helpompaa, sanoa sinun syntisi, annetaan sinulle anteeksi, vai sanoa nouse ja kävele? Ja 3.8 sanoo nouse ja käy. Mutta jotta tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvaantuneelle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Tiedättekö, rakkaat veljet ja sisaret, kun minä olin tämän aiheen äärellä Herran kasvojen alla, niin kyllä jokin niin selittämättömällä murtuneella sisimmällä puhui Herralle, että Herra, sinä joka olet sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti, kun tämä jumalattomuuden valtikka tässä rakkaassa Suomessammekin yhä kiristyneemmin ja kiristyneemmin on ojennettuna koko kansakunnan ylitse, niin Herra, on se sitten fyysistä halvaantuneisuutta tai henkistä halvaantuneisuutta, niin sinä, joka olet sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti, ilmesty armossasi niin, että vieläkin voidaan halvaantuneelle sanoa, nouse ja kävele. Ja Herra tulee vahvistamaan sanansa sitä seuraavien merkkien kautta, koska hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Tuo on ehkä asia yhteyden vuoksi hyvä lukea uudelleen tuon 9. luvun alusta saakka. Jeesus astui veneeseen, ylitti järven ja tuli kotikaupunkiinsa. Silloin jotkut toivat hänen luokseen halvaantuneen, joka makasi vuoteella. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän sanoi halvaantuneelle, ole rohkealla mielellä poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Usko. Jeesus näki uskon. Ole rohkealla mielellä, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Muutamat kirjanoppineista sanoivat itsekseen, tämä pilkkaa Jumalaa. Mutta Jeesus tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi, miksi te ajattelette pahaa sydämessänne? Kumpi on helpompaa sanoa, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi, vai sanoa, nouse ja kävele? Mutta jotta tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta maan päällä, antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvaantuneelle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Ja mies nousi ja lähti kotiinsa. Tämän nähdessään kansanjoukko peljästyi ja ylisti Jumalaa, joka oli antanut ihmisille sellaisen vallan. Oi rakas Herra, jospä me voisimme nähdä täällä Suomemme maassakin tällaisen tilanteen. Sinä olet luvannut sen ja sinä olet sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja kun kohta katselemme sinne alkuseurakunnan alkuvaiheisiinkin eräitä näitä nouse-tilanteita, niin tulee vain mieleen parikin sellaista nimittäjä, jotka aivan kuin, no ehkä se on hyvä sana, aivan kuin olivat nimittäjiä alkuseurakunnan ilmapiirille. He olivat kaiken kansan suosiossa. Nähtiin, että nämä ovat rehellisiä miehiä, rehellisiä ihmisiä, jotka eivät pelaa mitään peliä.
Ja heillä on jotakin enemmän kuin meillä ja meidän uskonnollamme on antaa. Mutta samalla, kun se Jumalan armo ilmestyy niin, että Herra vahvisti sanansa sitä seuraavin merkein, samalla Jumalan pyhyys oli niin, että ulkopuolisista ei kukaan uskaltanut liittyä heihin. Ei voinut teeskennellä ja keplotellen tulla. Niin kuin Sirpa täällä alussa puhui, kuinka paljon on sitä uskonnollisuutta, johon kyllä pääsee vaikka minkälainen viheltäjä luikertelemaan. Mutta kun Jumalan pyhyys todellisesti tulee olemaan läsnä, niin silloin siihen ei voi vilpillisin menetelmin ja vilpillisin keinoin väärällä sydämellä ei pysty liittymään eikä luikertelemaan siihen. Ja siinä on, rakkaat ystävät, meille rukousaihe, että myöskin tällainen saisi tulla. Mutta se ei koskaan merkitse sitä, että ne, kenellä on armo olla jumalattomuuden valtikan ulkopuolella, kenellä on armo, että Herra puhuu sydämeen, se ei ikinä merkitse sitä, että tässä kuvitellaan olevansa jotakin ja ruvetaan kukkoilemaan ihmisten edessä. Päinvastoin se painaa sitä enemmän nöyryydessä pään alas, mitä enemmän Jumalan armo ja pyhyys pääsee ilmestymään. Tämä sama kohta, minkä me tässä luimme, niin Raamattua tuntevat toki muistatte, on myöskin Luukas 5, 23, 24 ja myöskin Markus 2, 9 ja 11. Mutta tämä sama Herra ilmestyi samalla tavalla, kun hän tuossa oli ilmestynyt alkuseurakunnan voitelun päivinä. Ja me käännämme Apostolien tekojen luvun 3 ja luetaan asiayhteys sieltä. Tämä on se niin sanottu kauniin portin ihme. Pietari ja Johannes olivat menossa temppeliin rukoushetkellä 9:nnellä tunnilla. Silloin sinne kannettiin miestä, joka oli ollut rampa äitinsä kohdusta asti. Hänet pantiin joka päivä temppelin niin sanotun kauniin portin luo pyytämään almuja temppeliin meneviltä. Kun hän näki, että Pietari ja Johannes aikoivat mennä temppeliin, hän pyysi heiltä almua. Pietari katsoi häneen kiinteästi, samoin Johannes, ja Pietari sanoi, katso meihin. Mies katsoi heitä tarkasti, odottaen saavansa heiltä jotakin. Mutta Pietari sanoi, hopeaa ja kultaa minulla ei ole, mutta mitä minulla on, sitä minä sinulle annan. Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä. Nouse ja kävele. Hän tarttui miehen oikeaan käteen, nosti hänet ylös. Heti miehen jalat ja nilkat vahvistuivat. Oi rakas Jeesus. Oli mies, jonka käsi oli kuivettunut. Pyysi Jeesus, näytä mulle kätesi. Kun Herra häntä kosketti, koki voiman taivaisen ja miehen käsi parani. Nuo Jeesuksen silmät katsoo miestä sairasta, ei syyttäen vaan rakastaen. Nuo Jeesuksen silmät katsoo miestä sairasta, ei syyttäen vaan rakastaen. Se on toinen kohta, mutta sielläkin tämä Herra ilmestyy samalla tavalla. Jälleen kun minä tätä kauniin portin vierailua tein, jälleen sisällä jokin vain sanoi, Herra, kuinka kauan? Anna armossasi. Herra, mitä sinun täytyy meissä saada aikaan? Me tiedämme, että me emme voi ansaita mitään. Kaikki on armoa, kaikki on vapaata armoa ja lahjaa, mitä sinä teet. Me emme ansaitse mitään, mutta Herra, kuinka kauan, anna armossasi evankeliumin voiman ilmestyä niin, että sinä niin kuin alussa vahvistat sen sitä seuraavien
merkkien kautta. Oi rakas Herra, mitä minä olen mahtanut, en minä kyllä minkään missään muistissa tässä enää ole menossa, ei likimainkaan, jos sitä nyt on ollutkaan. Mutta minulla on henkilökohtainen kokemus tästä sanasta nouse aika järisyttävällä tavalla. Niin kuin te olette monta kertaa kuulleet, sain hyvin nuorena poikana Herralta kutsun. Ja sitten tuli ne monet syvän, pimeän jumalattomuuden vuodet. Kun sitten 70-luvun lopulla Herra alkoi ottaa kiinni, pelastusteot lähtivät perhekunnassamme. Isä ennen kotiin lähtöä 56-vuotiaana, äiti roomalaiskirjeen äärellä kokee uudesti syntymisen. Veljeni, ja puolestani alettiin rukoilla. Minä olin kurkkuani myöten täynnä tätä maailmaa. Oli saanut kaikkeen mahdolliseen mahdollisuuden, mutta mitä enemmän niitä mahdollisuuksia tuli, sitä enempi kurkkuani myöten täynnä olin. Olin kirjaimellisesti, niin kuin Eino Leino päättää rauhattoman rukous runonsa. Olen väsynyt lauluni valheeseen. Herra, tee minut lapseksi jälleen. Minä tahdon soittoni särkyneen viedä suurelle virittäjälleen. Ja sitten jossakin minä sanoin, rupesi muistumaan niin. Minä muistan, että on puhuttu niistä peukalopaikoista. Minä nyt puhun sinulle, Herra, mikä tämä minun kuollut tilani on. Miten sinä katselet minua nyt ja mitä tässä täytyisi tapahtua? Ja jostakin sieltä kaukaa tuli, hyvä on, jos se Herra olit sinä, niin minä avaan aivan summan mutikassa Raamatun ja laitan oikean peukaloni jonkin jakeen päälle. Jos se olit sinä, joka puhuit, niin siinä kerrotaan, mikä minun tilani on ja mitä tuleman pitää. Ja kun minä nostan oikean käden peukalon, heräjä sinä, joka nukut, ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Halleluja. Kun vilpittömästi sydämestään kysyy asioita, niin Herra aina vastaa. Hän ei kulje meidän ohitsemme. Ennen kuin me menemme johonkin vielä hänen suuriin tekoihinsa, niin käväistäänpä vähän hakemassa vauhtia apostolien teoista, miten siinä vaiheessa, kun Herra kutsuu palvelijoitaan. Apostolien tekojen luku 8. Ja sieltä asiayhteyttä jakeesta 26 eteenpäin. Herran enkeli puhui Filippokselle. Niin, te kyllä toki muistatte, että tuo äsken mainittu jae on Efesolaiskirjan luvusta 5. Heräjä sinä, joka nukut, ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Herran enkeli puhui Filippokselle, nouse ja mene etelään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gaassaan ja on autio. Jumalan johdatuksessa ei meidän tarvitse olla jotakin sokkoampuja, jotka roiskimme sinne tänne. Pyhä henki osoittaa, ota tuo henkilö, tuo asia esirukousten kohteeksi. Pyhä henki on voimallinen sanomaan, mene ja kerro minusta tuolle ja tuolle ihmiselle. Ja silloin se on aina ennalta valmistettua, eikä siementen heittelemistä minne sattuu. Nouse ja mene etelään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gassaan ja on autio. Hän nousi ja lähti. Siellä kulki etiopialainen mies, eunukki, Etiopian kuningattaren eli Kandaken mahtava hoviherra ja koko hänen aarteistonsa hoitaja. Hän oli tullut Jerusalemiin rukoilemaan ja oli nyt paluumatkalla, istui vaunuissaan ja luki profeetta Jesajaa. Henki sanoi Filippokselle, mene lähemmäs ja pysyttele noiden vaunujen vierellä. Niin tarkka johdatus. Muistatteko, mitä kerroin täällä, en sanan yhteydessä, mutta erikseen. Kun kerran
kaksi sisarta on kahdestaan, tästä on pitkästi aikaa, rukoilemassa. Yhtäkkiä pyhä henki puhuu heille. Lähtekää siihen ja siihen osoitteeseen. Nouskaa, lähtekää siihen ja siihen osoitteeseen. Kun ovi avataan, niin alkakaa laulamaan laulua. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Tehtävän anto oli niin selkeä, että he tottelevat ja lähtevät. Soittavat ovikelloa. Oven avaa heidän arvioissa mukaan reilu 50 oleva nainen, päällysvaatteet päällä. Ja sanaakaan sanomatta nämä kaksi sisarta alkavat laulaa vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Et pääsevät noin kolmannen säkeistön kohdalle, niin tämä nainen hermottomasti itkien rojahtaa heidän jalkojensa juureen. Ja kun ne pääsevät laulussaan loppuun, hän kysyy, miten te tänne tiesitte tulla? Miksi te tuota laulua aloitte laulaa? Ja sitten hän kertoo, minä olin lähdössä päättämään päiväni oman käden kautta. Mutta siihen talttui se itse tuohon ja tuohon henki. Ja Herra ilmestyi, kun hän löysi sellaisen astian, jolle hän voi sanoa, nouse, mene ja tee se. Ja silloin, kun Jumalan lapsi tottelee, niin mitä ihanimpia asioita pääsee tapahtumaan. Me varmasti muistamme kaikki, miten sitten etenee tuo Filippuksen ja hoviherran kohtaaminen. Hän sanoo rehellisesti, että miten hän voisi ymmärtää, kun ei kukaan ole selittänyt ja opettanut häntä. Ja sitten Filippus lähtien kirjoituksista puhuu hänelle pelastussanoman, joka koituu sielun pelastukseksi tuolle mahtavalle hoviherralle. Tässäkin Herra Jeesus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Olen varma, että täällä on monia meitä, jotka ovat kokeneet monta kertaa elämänsä aikana jotakin tällaista. Ei välttämättä osaa selittää, mutta vain tulee jokin tuntu tuonne sisimpään. Siitä ei pääse ohi eikä yli eikä eroon eikä kiertämään eikä mitään ennen kuin tavalla tai toisella tekee sen. Joskus se voi olla rukous. Ei tiedä edes, miksi pitää jonkun ihmisen puolesta niin rukoilla, mutta se vain tulee. Ja sitten myöhemmin selviää, että on ollut jostakin vaikeasta, vaarallisestakin tilanteesta kysymys. Samaten, kun Herra tuo jonkun tuohon meidän elämämme risteysasemalle. Aivan samalla tavalla. Sekin tuli täällä niin kirkkaalla ja kauniilla tavalla. Ei nämä Raamatun ihmiset olleet hitustakaan meitä kummempia ihmisiä. He olivat langenneen Aadamin sukuun syntyneitä, jotka taivaan Jumala pelasti armossaan. Ja sitten kutsui, antoi heille tehtävän ja sanoi sopivassa kohti myöskin tämän, nouse ja sitten mennään sinne, minne Herra johdattaa. Minä kurkkaa kuitenkin, olenko minä mahdollisesti tänne jotakin laittanut, mitä Herra haluaa, että täällä teidän kanssanne jakaisin. Oi rakas Jeesus, apostolien teot 9, jakeet 10 ja 11. Tämä liittyy nyt siihen, kun ylpeä fariseus Saulus Tarsolainen vielä puhkuu vihaa ja murhaa Herran seurakuntaa kohtaan. Herra ilmestyy hänelle siellä Damaskon tiellä. Saulus tulee sokeaksi ja on sokeana sen säädetyn ajan. Jumala, joka on päättänyt kutsua tämän ylpeän fariseuksen, joka uskoi olevansa lakiin nähden täysin vanhuskas. Mutta sitten kun Herra hänelle ilmestyi, niin hän oli valmis pitämään sen kaiken roskana Jeesuksen Kristuksen Messiaan tuntemisen rinnalla. Hänen kohdallaan Herra löytää myöskin sellaisen astian, jolle hän saattaa sanoa, nouse,
tämä ylpeä fariseus tarvitsee nyt apua. Apostolien teot 9 ja jakeesta 10. Damaskoksessa oli opetuslapsi nimeltään Ananias. Herra sanoi hänelle näyssä, Ananias. Tämä vastasi, tässä olen Herra. Herra sanoi, nouse ja mene kadulle, jota kutsutaan suoraksi kaduksi, ja kysy Juudaksen talosta Saulus-nimistä tarsalaista. Hän on rukoilemassa. Ja hän on nähnyt näyssä Ananias-nimisen miehen tulevan sisään ja panevan kätensä hänen päälleen, että hän saisi näkönsä takaisin. Jälleen tämä täsmä johdatus ja osoitus Herralta. Ja me saamme rukoilla omalle kohdallemme jokainen aivan täsmälleen samanlaisia nousujen lauluja, kun me katselemme Jumalan pyhästä sanasta. Ennen kuin me vielä menemme Uuden testamentin kirjoituksiin, niin rakkaat ystävät, minä kaksi kertaa ainakin tuolla salin puolella sanoin, että minä olen Kaarinan kuntosalilla, uimahallin kuntosalilla, jossakin kuntopyörän tai soutulaitteen päällä ja yhtäkkiä tulee sana. Ja nyt minä menin kahden viikon tauon jälkeen, tein 35 minuuttia soutulaitetta. Tänne suoraksi en voinut käsiä päästä, koska tämä sattui jo tässäkin, mutta kun pidit kädet tässä koko aika, niin pelkillä jaloilla 35 minuuttia vetelin. Ja sitten minä olin kysynyt ortopediltä, että kun kuntopyörää polkiessa vasemman jalan koko kierroksella sattuu koko ajan ja kovin tuonne, voinko kipurajoissa ja kipua uhmaten, voinko mennä polkemaan kuntopyörää? Minä tiesin kyllä, mitä hän tulee vastaamaan, mutta ajattelin, että kysytään nyt ammattilaiselta. Voit mennä, jos kipurajat sen sallivat. Ja mitä enemmän harrastat liikuntaa, sitä parempi. Vihoviimeinen asia on, jos jätät kaiken liikunnan. Se on kaikkein pahin. Minä tiesin tämän kyllä, mutta halusin kysyä. Sitten minä poljin, no siinä välissä tein muutaman 100 kertaa vatsalihasliikkeitä. Ja sitten poljin myöskin 35 minuuttia koko ajan kovasti sattuen vasempaan lonkkaan. Ja yhtäkkiä siinä tulee sana. Huomista kokousta varten. Minä olen varannut sinun luettavaksesi ensimmäisen Mooseksen kirjan luvun 35. Toinen sana tuli, kun se loppui, minä katsoin, tässä on 8 sekuntia aikaa. Sisälle tuli sana, psalmi 8 on toinen sana. Mutta nyt me menemme ensimmäinen Mooseksen kirja 35. Sitten Jumala sanoi Jaakobille, lähde Beetteliin, asetus sinne asumaan ja rakenna sinne alttari Jumalalle, joka ilmestyi sinulle, kun pakenit veljesi Esauta. Tässä minä pysähdyin ensimmäisen kerran. Jokin vain sisällä sanoi, Herra, sinä näet ja tiedät, kuka meistä mitäkin on milloinkin ollut pakenemassa tai paossa. Anna meille armo pysähtyä Jumalan alttarille juuri sillä hetkellä, kun yrittää olla jollakin pakomatkalla Herran läsnäolosta. Tai jostakin haasteista paeta niitä ilman, että kohtaa ne niin kuin Jumala on tarkoittanut. Ainoa matka eväs taivaasta silloin. Pysähdy ja rakenna alttari Herralle. Ja sitten kun olet rukouksessa viipynyt minun kasvoini alla, sitten minä sanon sinulle, nouse. Ja sitten tulee ohjeet, kuinka mennään eteenpäin. Tässä on Jaakob, tämä pettäjä, edelleen pelkää Esauta, jota hän niin härskisti petti. Niin Jaakob sanoi perheelle ja kaikille, jotka olivat hänen kanssaan, poistakaa vieraat jumalat, joita teillä on keskuudessanne, puhdistautukaa ja vaihtakaa vaatteenne. Aivan kirjaimellistä ohjetta, hengellisesti puhuen, Uuden liiton
kansalle. Meillä on vanhuskauden vaatteet, niin kuin me olemme täällä ihanasti myöskin tänään jo kuulleet. Ja meidän käsketään pukeutua häneen. Ja lukuisia Uuden liiton kirjoituksia, niin kuin te tiedätte, jossa tämä sama kehoitus on. Niin lähdemme Peetteliin. Minä teen sinne alttarin Jumalalle. Jälleen kun on yksi nousu tehty, seuraava etappi ja tehtävä on alttari Jumalalle, rukousyhteys Israelin pyhän kanssa. Lähdemme Peetteliin, minä teen sinne alttari Jumalalle, joka vastasi minulle ahdistukseni aikana ja oli kanssani tiellä, jota vaelsin. Silloin he antoivat Jaakobille kaikki hallussaan olevat vieraat jumalat ja korvissa olevat renkaat, ja Jaakob kätki ne maahan Sikemin luona olevan tammen alle. He lähtivät liikkeelle, ja nyt, ja Jumalan kauhu valtasi heidän ympärillään olevat kaupungit, eikä kukaan ajanut takaa Jaakobin poikia. Jos me ajattelemme tätä meidän johdantosanamme kanssa rinnan jumalattomuuden valtikan ja vanhuskasten arpaosan suhteen, jos ja kun Herra varjelee meidät, että emme ojenna käsiämme minkäänlaiseen vääryyteen, ei sydämen ajatuksissa, ei puheissa, ei missään, ei raha-asioiden kanssa, ei koskaan mitään vilpillistä ja epärehellistä sentinkään kanssa, mitä me ja meidän kättemme kautta uskotaan. Kun tulee hetki, jolloin tämä jumalattomuuden valtikka tulee ilmenemään aivan vielä kokonaan toisella tavalla, kuin se tässä maassakin tähän saakka on ilmentynyt. Tämä Jumala ei tässäkään merkityksessä ole lakannut olemasta sama. Hän tietää, milloin tulee hetki, että Jumalan kauhu tulee valtaamaan, kun sitä tarvitaan. En muista, olenko ehkä en ole tuossa salin puolella kertonut, mutta vuosien takaa asuin Varissuolla. Lähdin erään kerran lenkille. Koko alakerta oli tuollaisia vähän alle 20-vuotiaita nuoria niin täynnä, että täytyi hakea askeleitaan, että pääsi menemään siitä ulos. Ja hirmuinen meno päällä, juoden ja ties missä aineissa olivat. Minä menin ulko-ovelle ja sanoin, että lähtekää pois täältä, teidän ei ole lupa olla täällä. Sellainen vahvan näköinen, jäntevä, ehkä 18-vuotias kaveri lähti tulemaan vakain askelin minua kohti ja sanoi, mitä sinä jätkä sanoit. Ja oli tulossa tällä tavalla. Minä en sanonut ääneen mitään. Puhuin sydämessäni Herralle. Sinä näet, Herra, että nyt on tosi kyseessä. Tuo jengi ei säästä mitään, ellei sinä ilmesty tässä nyt. Kiitos, Herra, että kaikki nuo väkivallan ja vihan vallat ja voimat on riisuttu aseista ja sidottu. Kun tämän sanoin, minä toistan hengessäni hiljaa, en ääneen. Niin kuin väkkärä se mies pyörähti ympäri tässä juuri edestäni ja meni sinne rappusille takaisin. Ja kun minä tulin lenkiltä takaisin, alakerta oli tyhjä. Jumalan kauhu valtasi. Ja näitä tällaisia tilanteita olen lukuisia elämäni aikana. Kaija viittasi täällä, mitä katulähetyksen piirissä hän on monet kerrat ollut veitsien ja puukkojen edessä. Niin olen minäkin teltalla. Nuori mies tulee veitsen kanssa ja kun Jeesus pelastaa hänet myöhemmin, niin hän kertoo ihan suoraan, että saatana lähetti minut tappamaan sinut. Näitä tilanteita on tullut, mutta meidän Herramme, joka on meidän syntivelkamme maksanut pyhällä verellään, hän ei meitä hylkää eikä jätä. Yhä vielä Jumalan kauhu valtaa kyllä silloin, kun sen on tarpeen vallata meidän ympärillämme olevaa elämää. Sitten Jaakob saapui kaiken mukanaan olevan väen kanssa Luusiin eli Beetteliin, joka on Kanaanin maassa. Rakensi sinne alttarin ja antoi paikalle nimeksi El Beettel, koska siellä Jumala oli ilmestynyt hänelle.
hänen paetessaan veljeään. Ja sitten täällä myöhemmin vielä tulee, kuinka Jaakob uudelleen vielä nimeää tuon paikan Beetteliksi, Beit El, eli Jumalan huone. Herra oli siinä ilmestynyt. Se ei ollut se fyysinen paikka, avainasia tässä, vaan se, että se oli kaikkivaltiaan Jumalan ilmestymisen paikka. Ja se on meilläkin tänä päivänä. Kun Mauri Viikste joskus kertoi, tämä ei ollut Mauri Viikste, vaan Pentti Tynjälä, joka kertoi omasta uskoon tulostaan ja hänen alttaripaikastaan. Hän kertoi, että se oli vanhan maalaistalon rosoinen puupenkki, jonka ääreen minä rojahdin pyhän Jumalan kasvojen alle. Mutta siitä rosoista puupenkistä tuli minun sieluni pelastuksen alttari. Ja siellä Herra synnytti minut uudesti ylhäältä. Kiitos olkoon Herralle. Luetaan se ihana psalmi 8, koska se oli toinen, mistä Herra puhui. Voimme kotona jatkaa tuosta luvusta 3-5 vielä sitten enemmän. Mutta me luemme kokonaan tämän psalmin 8 ja sitten emme hirveän pitkään enää tässä viivy. Musiikin johtajalle viinin korjuu laulu, Daavidin psalmi. Herra meidän Herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi kaikkialla maan päällä. Sinun, joka olet asettanut kunniasi yli taivaiden. Lasten ja imeväisten suun kautta sinä ilmaiset voimasi, sanatarkasti perustat voiman, vastustajiesi tähden, vaientaaksesi vihollisen ja kostonhimoisen. Hän vaientaa meidän vihollisemme. Kun katselee sinun taivastasi sormiesi tekoa kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet asettanut paikoilleen, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen? Sinä teit hänestä lähes jumalolennon, seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan kättesi tekoja, asetit kaiken hänen jalkojensa alle. Lampaat ja karjan, ne kaikki, niin myös villieläimet. Taivaan linnut ja meren kalat ja kaikki, jotka meren polkuja kulkevat. Herra meidän Herramme, kuinka mahtava onkaan sinun nimesi kaikkialla maan päällä. Siinä puhutaan kaikista Jumalan luomiskäden tuotteista, myöskin tuolta eläinkunnasta. Ja minä joskus kerroin, kun Eeli oli hiukka runsas 2-vuotias ja hän oli luonani Luolavuoressa ja hän oli mahdottoman kiinnostunut lapsi. Me teimme paljon retkiä, Kaija tuntee hyvin ne Luolavuoren seudut siellä, Vesitornin takaiset seudut. Me paljon vuosien aikana teimme retkiä, tutkimme luontoa ja yhtenäkin kesänä löysimme 14 eri linnun pesän ja se oli kunnia-asia antaa niiden olla rauhassa. Mutta Eeli oli vähän reilu 2-vuotias, kun minä onneton erehdyin kerran sanomaan, että variksella on kyllä Eeli aika ruma ääni. Eeli vetäytyi vähän taaksepäin ja katseli, että on siinä mulla isi. Sitten hän sanoi, isi, ei se variksen omasta mielestä mikään ruma ole, koska Jumala on luonut sen. Ja näinhän se on. Lasten ja imeväisten suusta. Sieltä se tulee ja se on silloin puhdas. Siinä ei ole mitään langenneen luonnon kylkiäisiä ja täpliä päässyt mukaan värittämään sitä. Kyllä meillä on ihmeellinen Herra. Kuulkaa, me menemme yhteen. Tämä olisi pitänyt sulkea jo kauan sitten, minä en osaa katsella, vaikka tekisin muistiinpanoja. Me menemme yhteen nousujen lauluun, apostolien teot. 10 sen täytyy olla. Apostolien teot 10.
Kesariassa oli mies nimeltä Cornelius, sadan päämies, niin sanotussa italialaisessa joukko-osastossa. Miksikä pyhä henki on nähnyt hyväksi kirjauttaa, että se on nimenomaan italialaisessa sotaväenosastossa? Italialainen sotaväenosasto tunnettiin erityisen kovana, jopa raakana ja julmana sotaväenosastona. Sieltä meidän Herramme poimii yhden valtakuntaansa. Kesariassa oli mies nimeltään Cornelius, sadan päällikkö niin sanotussa italialaisessa joukko-osastossa. Hän oli hurskas ja Jumalaa pelkääväinen, kuten koko hänen perhekuntansakin. Hän antoi paljon almuja kansalle ja rukoili alati Jumalaa ja niin edelleen. Herra noteerasi tämänkin, vaikka ei Corneliuskaan voinut ansaita tietenkään mitään, mutta Herra näki, että tuolla kovan sotaväen osaston päälliköllä hänellä on sellainen sydän, jossa on oikeata minun tarkoittamaani inhimillisyyttä jopa jo ennen hänen uutta syntymäänsä ylhäältä. Ja Herra noteeraa sen. Ja niin hän tietää, kenelle tästä tulee lähettää sana. Enkeli ilmestyy. Jakeista 4 me luemme. Cornelius tuijotti enkeliä ja kysyi pelästyneenä, mitä nyt Herra? Enkeli sanoi hänelle, sinun rukouksesi ja almusi ovat nousseet Jumalan eteen. Hän muistaa ne. Lähetä nyt miehiä Joppeen noutamaan Simon, jota kutsutaan myös Pietariksi. Hän majailee nahkuri Simonin luona, jonka talo on meren rannalla. Kun enkeli oli puhunut, Cornelikselle oli mennyt pois. Tämä kutsui luokseen kaksi palvelijansa ja hurskaan sotilaan läheisimpien alaistensa joukkoon. Herran täytyy näyttää, Pietarissakin on vielä sitä ylpeätä vanhaa luontoa sen verran, että ja tietysti myöskin ihan sellaista, että hän ei voinut ymmärtää, että tämä pelastuksen sanoma on juutalaisen kansan ohi lähetetty pakanoillekin. Herran piti antaa sellainen vavisuttava ilmestysnäky, jonka kautta Pietari käsittää, että hän ei saa sanoa ketään sellaista saastaiseksi, jonka päällä ylle on ojennettu hänen Jumalansa käsi ja pelastavat teot odottavat. Pietarin tulee nousta ja lähteä sille matkalle, jolla Cornelius ja hänen huonekuntansa tulee kokemaan ihanan pelastuksen. Oi rakas Herra. Pietari alkoi puhua ja sanoi, nyt minä todella käsitän, ettei Jumala katso henkilöön, vaan että jokaisessa kansassa se, joka pelkää häntä ja tekee sitä, mikä on oikein, on hänelle mieleinen. Hän lähetti sanan Israelin lapsille julistaan evankeliumia rauhasta, joka tulee Jeesuksen Kristuksen kautta, hänen, joka on kaikkien Herra. Te tiedätte tuon sanoman, joka lähti Galileasta, levisi koko Juudeaan sen kasteen jälkeen, jota Johannes saarnasi. Te myös tiedätte, kuinka Jumala oli voidellut pyhällä hengellä ja voimalla nasaretilaisen Jeesuksen. Hänet, joka kulki paikasta toiseen, teki hyvää, paransi kaikki paholaisen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Tämä Jeesus tässäkin merkityksessä on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja nyt me käväisemme Pietarin luona toisessa tilanteessa. Apostolien teot 9 ja sitten me pian rukoilemme ja Dansku tulee laulamaan vielä laulu tämän sanan päälle. Apostolien teot 9 jakeesta 36. Joppessa oli muuan opetuslapsi, nainen nimeltä Tabita, kreikaksi Dorkas. Hän teki paljon hyviä tekoja, antoi runsaasti almuja, mutta noihin aikoihin hän sairastui ja kuoli, ja hänet pestiin ja siirrettiin yläkerran huoneeseen.
Koska Lydda oli lähellä Joppea ja opetuslapset kuulivat Pietarin olevan siellä, he lähettivät kaksi miestä hänen luokseen pyytämään, tule viivyttelemättä meidän luoksemme. Pietari lähti heidän mukaansa. Kun oli päässyt perille, hänet vietiin yläkertaan ja kaikki lesket tulivat hänen luokseen, itkien ja näyttäen hänelle paitoja ja päällysvaatteita, jotka Dorkas oli tehnyt ollessaan heidän kanssaan. Mutta Pietari ajoi kaikki ulos, polvistui ja rukoili. Alttari jälleen, niin kuin hänen uskon isällään Abrahamilla oli aina ollut, myös Iisakilla, Jaakobilla, Jumalan ihmisillä. Sitten hän kääntyi vainajaan päin ja sanoi, Tabita, nouse ylös. Tabita avasi silmänsä ja nähdessään Pietarin, hän nousi istumaan. Pietari ojensi hänelle kätensä, nosti hänet seisomaan. Sitten hän kutsui sisään lesket ja kaikki pyhät ja toi hänet elävänä heidän eteensä. Tämä tuli tunnetuksi koko Joppessa ja monet uskoivat Herraan. Pietari viipyi Joppessa vielä jonkin aikaa erään nahkuri Simonin luona. Rakas taivaallinen isä, ennen kuin Dansku tulee laulamaan vielä yhden laulun, jonka Herra on hänen sydämelleen laskenut, niin me tässä kiitämme sinun pyhien rakastavien kasvoisi alla. Herra, minä uskon, että et ainoastaan minun sydämelleni, vaan meidän monien kaikkien sydämelle, mikä asia kenenkin kohdalla onkin niin täällä, tässä kahviossa tällä hetkellä, kun aikanaan siellä vastaanottimien nettien ääressä, YouTuben ääressä, Herra, jos sen sinne suot mennä. Herra, sinä olet voimallinen puhumaan, mikä on se asia, missä sinä sanot, nouse, nouse, nouse. Ja sitten sinä, Herra, puhut täsmäsanan elämän haasteiden siihen hetkeen ja vaikutat sen uskon luottamuksen, että on hyvä heittäytyä sinun rakastavaan syliisi, sinun käsiisi. Sinun on kullat ja hopeat ja tuhanten vuorten karjat. Sinä tiedät meidän ruumiilliset ja ajalliset tarpeemme. Sinä tiedät meidän hengelliset tarpeemme. Sinä tiedät, Isä, kuinka jumalattomuuden valtikka on ojennettuna tämän rakkaan Suomemmekin ylitse. Herra, me nöyrästi pyydämme, anna pian tulla päivä, jolloin sinä puhut, Herra, halvaantuneekin edessä, nouse ja kävele ja ylistä ja kiitä, Herraa. Ja me kiitämme, että se päivä lähenee, Herra. Sinä olet aina tehnyt sitä ja sinä tulet tekemään sitä. Herra, siunaa sinun pyhä sanasi, elämää antava, elämää ylläpitävä, elämää tuova, ikuinen elämän sanasi, siunaa se meidän sydämissämme, Herra. Kiitos, että olet tänään jälleen halunnut meitä ravita ja yhä siunaat, kun me jäämme rukoillen ja kiittäen kuuntelemaan Danskun laulua. Ja sitten Herra tähän vielä kasvoisi eteen ja alle rukoilemaan ja kiittämään sinua. Taivaallinen Isä, Israelin pyhä, kun me puhumme sinulle Messiaamme Jesuan nimessä. Aamen.